Huomenta kaikille minunkin puolestani ja kerron teille maahanmuuttajien tai ulkomaalaistaustaisen väestön terveydestä ja hyvinvoinnista tutkimustulosten valossa. Ja meillä on tosiaan Suomessa tähän asti tehty kaksi laajaa ulkomaalaiselle väestölle suunnattua väestötutkimusta. Ensimmäinen näistä on maamututkimus, ja sitä toteutettiin vuosina 2010-2012. Ja tähän kutsuttiin venäläis-, somalialais- ja kurditaustaisia aikuisia 6 eri paikkakunnasta Suomesta. Ja tosiaan tuoreempi tutkimus on UTH-tutkimus. Ja tähän tutkimukseen kutsuttiin taas tai otettiin satunnaisotoksen koko Suomen ulkomaalaistaustaisesta väestöstä ja 15-64-vuotiaisista. Ja tutkimusta toteutettiin 12 eri kielellä, ja pääosin tämän tutkimuksen tuloksia esitän, ja rajauksella 20-64-vuotiaat, eli keskityn tosiaan ihan aikuisiin ihmisiin. Ulkomaalaistaustaisten terveyteen ja hyvinvointiin vaikuttavat monet tekijät, kuten esimerkiksi lähtömaa, maahanmuuton syyt, onko ihminen tullut pakolaistaustaisena tai esimerkiksi työperäisenä maahanmuuttajana, itse maahanmuuttoprosessi, onko, mitä reittiä ihminen on tullut Suomeen, onko hän kenties asunut pakolaisleirillä. Myös olosuhteilla ja elinympäristöllä Suomessa on toki iso vaikutus. Yksilöllisillä tekijöillä on tärkeä rooli, eli ihmisen koulutustaustalla ja osaamisella, mutta tämäkään ei riitä, vaan tarvitaan myös työllisyyttä ja riittäviä tuloja. Elintavoilla on iso merkitys ihmisen terveyteen ja hyvinvointiin, kuten me kaikki varmasti tiedämme. Myös Suomessa asutulla ajalla voi olla vaikutus. Ja seuraavaksi mä esitän teille muutamia tuloksia elintavoista, joita tiedämme olevan merkittävästi yhteydessä monen terveyden ja hyvinvoinnin osa-alueeseen. Ensimmäinen näistä olisi alkoholin käyttö, kuten Mikakin esitti kuolleisuuslukuja, niin tässäkin me näemme, että ulkomaalaistaustaiset henkilöt käyttävät kylläkin vähemmän alkoholia kuin koko Suomen väestö. Ja tässä nyt ulkomaalaistaustainen väestö on merkattu tuommoisella maapallokuviolla, ja Suomen koko väestö on merkattu Suomen kartalla. Ja tulokset on tässä miehet ja naiset erikseen. Ja varsinkin ulkomaalaistaustaisten naisten alkoholin käyttö on vähäistä. Mutta sitten toisaalta, jos me katsomme miehiä vähän tarkemmin taustamaan mukaan, niin me huomaamme kuitenkin, että tarina ei ole ihan suoranaisesti niin, että kaikki ulkomaalaistaustaiset käyttävät vähemmän alkoholia, vaan esimerkiksi virolaistaustaisten alkoholin käyttö on aika pitkälti samaa tasoa kuin Suomen koko väestön miesten alkoholin käyttö. Sitten taas tupakointi, niin jos me sitä tarkastellaan taas näin, että laitamme kaikki ulkomaalaistaustaiset yhteen, niin naisten tupakointihan näyttää siltä, että se olisi sama taso kuin Suomen koko väestön tupakointi. Ja miehet tässä erottuvat hyvin merkittävästi. Toki, että ulkomaalaistaustaiset miehet monesti tupakoivat useammin kuin Suomen koko väestö. Ja tätäkin asiaa olisi, tai tullaan varmasti näkemään syöpätilastoissa. Mutta sitten taas naisten tupakointia, jos lähdemme tarkastelemaan sitä tarkemmin taustamaan mukaan, niin me huomaamme, että tässä on teknisistä syistä, ei ole niitä lukuja pylväiden vieressä, mutta mä voin kertoa teille, että virolaistaustaisten naisten tupakoinnin yleisyys on noin 28%, mikä on jo huomattavasti yleisempää kuin Suomen koko väestön miehillä. Joissakin ryhmissä taas afrikkalaistaustaisilla on vähäistä tupakointia. Ja sitten miehistä vielä sanoisin sen verran, että joissakin ryhmissä tupakoinnin yleisyys on tosiaan erittäin suuri. Ja suurin tupakoinnin yleisyys on virolaistaustaisilla miehillä, se on 42%. Ja 30% taso on sitten monilla muilla Lähi-idästä ja Pohjois-Afrikasta tulevilla aasialaistaustaisilla ja venäläistaustaisilla. Sitten muissa ryhmissä on taas vähemmän tupakointia.
kuntoliikunta, niin eikö se näyttä ihan sillä hyvältä, että aika samaa tasoa ulkomaalaistaustaisten kuntoliikunnan harrastaminen näyttäisi olevan kuin Suomen koko väestö. Mutta sitten taas, jos me lähdemme tarkastelemaan sitä taustamaan mukaan, niin me näemme, että asia ei ole ihan näin suoraviivainen, vaan jotkut ryhmät harrastavat hyvin paljon kuntoliikuntaa, paljon enemmänkin kuin Suomen koko väestö, mutta sitten taas on useita ryhmiä, jotka harrastavat hyvin vähän kuntoliikuntaa. Lihavuudestakin nyt sellainen, että näyttäisi siltä, että lihavien osuus, ja tämä on BMI yhtä kuin tai yli 30, eli painoindeksi, niin sekin nyt näyttäisi siltä, että lihavien osuus olisi vähäisempää pikkasen kuin Suomen koko väestölle, jos me laitamme kaikki ulkomaalaistaustaiset yhteen. Mutta jos me lähdemme tarkastelemaan taas erikseen taustamaa ryhmittäin, niin me näemme, että joissakin ryhmissä lihavuuden yleisyys on hyvin suuri, mutta sitten taas toisissa on hyvin paljon vähäisempää. Tässä on hieman eri logiikka esittää tuloksia. Tässä on nyt kuitenkin miehet ja naiset yhdessä esitettynä verrattuna aiempiin esittämäni tuloksen, jossa on sukupuolet erikseen. Ja tässä diabeteksen esiintyvyydessä ei ole niin merkittäviä eroja sukupuolen mukaan. Tässä me näemme, että Lähi-idästä ja Afrikasta tulevilla henkilöillä on huomattavasti suurempi diabeteksen yleisyys. Ja tämä tulos perustuu siis UTH-tutkimustulokseen, jossa tieto perustuu itse raportoituun diabeteksen. Eli ihminen on itse kertonut, että onko lääkäri joskus todennut diabeteksen. Mutta sitten, jos me käytämme laajempaa tutkimusaineistoa, johon sisällytetään myös terveystarkastustuloksia, jos on verinäytteet ja myös rekisteritietoja, niin sittenhän tulos näyttää vähän erilaiselta. Samassa linjassa toki, mutta tässä on nyt taas eriteltynä syntymämaan mukaan. Ja tässä on venäläistaustaiset, somalialaistaustaiset, kurditaustaiset ja taas Suomen koko väestö. Niin tässä me näemme, että diabeteksen yleisyys on vieläkin yleisempää kuin mitä pelkästään kyselytutkimustuloksen kautta olisi mahdollista saada. Ja myös tässä korostuu nämä ryhmäkohtaiset erot. Niin, että syntymämaan mukaan tarkasteleminen se tuottaa huomattavasti tarkempia tuloksia kuin jopa nämä taustaryhmittäiset tulokset. No, psyykkisestä kuormituksesta, mielenterveydestä me puhumme paljonkin ja ylivoimaisesti suurin psyykkisen kuormituksen yleisyys on Lähi-idästä ja Pohjois-Afrikasta tulevilla henkilöillä ja varsinkin naisilla. Ja jos me tarkastelemme taas tarkemmin syntymämaan mukaan, niin me näemme sen, että jopa joka toisella kurditaustaisella naisella esiintyy vakavia masennus- ja ahdistusoireita. Mutta taas mä haluaisin kiinnittää teidän huomiota siihen, että venäläistaustaisilla naisilla psyykkisten oireiden yleisyys on kuitenkin hyvin yleinen myös. Eli joka neljännellä venäläistaustaisella naisella verrattuna joka kymmennekseen suomalaistaustaisen naisen. Ja tämä mun viestini on siis se, että ulkomaalaistaustaiset eivät ole yhtenäinen ryhmä ja isoja eroja terveydessä esiintyy taustamaan mukaan ja sukupuolen mukaan. Kaikki ei ole suinkaan huonosti, on myös terveyttä suojavia tekijöitä, joita tulisi tukea. Lähi-idästä ja Pohjois-Afrikasta tulevien heikompi terveys ja kylläkin korostuu merkittävästi monilta osin, mutta toisaalta on muissakin ryhmissä merkittäviä huolenaiheita ja erityisesti naisilla, kuten venäläistaustaisten mielenterveysongelmat ja virolaistaustaisten naisten tupakointi.
Ja jos me teemme kustannusarviota, niin toki kokonaiskuvan saannin kannalta on ihan järkevää laittaa kaikki ulkomaalaistaustaiset yhteen, mutta toisaalta jos me haluamme suunnitella terveyden edistämisen toimia, niin tarvitaan ehdottomasti tietoa syntyperän mukaan, jota voisimme kohdentaa palveluita oikein. Ja tässä on tosiaan niin, että terveys on tärkeä osa kotouttamista. Kiitos. Ja tämä, mä tiesin, että mulle tulee kiire, niin tästä tämä kuva toimi muistutuksena, että muistan kiittää Sinikkaa Kytöä tämän esityksen valmistelussa. Kiitos kaikille. Hyvä, paljon kiitoksia Natalia, ja sitten tehdään varmaan tässä kohden niin, että pyydetään suoraan Anna Väestöliitosta